Otetaan ihan iisisti! Jag känner en bot. Hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en bot som alltid vaktar alla som är här och som ser till att vi blir utan besvär. Det finns ingen takeover som lyckas. Kom ihåg att det är jag som känner en bot. En bot som ingen annan slår. Mun mielestä hyvä fiilis. On! Hyvä! Kiva! Anna sen soida, anna sen soida. Käännä kovempaa, käännä kovempaa. Anna sen soida, anna sen soida. Älä pysäytä musiikkia, älä koskaan pysäytä sitä. DJ, anna soida tän ELA. Mä hoidan tän, nuotti avain, korvat sun lukossa. Mut saat rytmiin, jos sun on hukassa. Nouse ylös, liiku sun jaloillas. Älä kuvittelekaan pysyväs aloilla. Mitä ikinä tahdot tehdä niin tee. Tää on niille, jotka pysy liikkees. B-boille, tanssijoille, muusikoille, maalikoille, DJille, peittareille, ystäville, heittereille. Jokaiselle, joka suostuu kuuntelee. Ja lakuun tekee jotain, niin ne tunteeseen. Tupit kaakkoon, väännä, rähinä on taas täällä. Katso tarkkaan, kuuntele tarkemmin. Se soi näin entistä harvemmin. Taas teen tän entistä varvemmin. Väännä rautalangasta antenniin. Oon valmiina vastaanottoon. Liittymään mun verkostoon. Mikä ikinä tulis kiinni. Älä pysäytä mun. Ulala, teeny weeny string bikini. This is your night, everything is right. Come right up my life, it's a summer night. This is your night, come and hold me tight. Yes, you are the one, it's a summer night. Cha-cha-cha. I saw your body, I saw your lips, I saw you dancing and moving your hips. You have a sunburn like chocolate. It's you, me and pina colada. When the lights go out, there is no return. Darling, show what you can do. I want your body next to mine. Teeny weeny string bikini. Muista Reetta ottaa tänään ihan iisisti. Otetaan yhdessä. Ollaan ihan iisisti. No mennään juomaan. No, moi moi. Mikä on koko nimesi? Marja-Leena Ruusenberg. Milloin aloit käymään Aladdinissa? Mä haluaisin valmistaa. Nähdäänkö Dinissä siis ensi keskiviikkona? Sopii oikein hyvin. Mikä viikonpäivä on Dini-päivä? Keskiviikko. Okay. Millaisia Dini-iltasi ovat? No ne on ihan fantastisia, ihan poikkeuksellisia, kerta kaikkiaan poikkeuksellisia. Minkälainen olit sängyssä? Lukiossa vai? Niin. Aika hyvä. Entä millaista seksielämäsi on nykyään? Ihan helvetin hyvä. Minkä värisiä alusvaatteita Viitanen käyttää? Mustia. Voi olla. Millaisia vaatteita toivoisit hänen käyttävän? Kesällä hameita. Millaisia terveisiä haluaisit lähettää muille salarakkaillesi? Kiitoksia 3 vuodesta, joillekin 4 vuodesta. Okei, kiitos. Kiitos. Viimeiset hyvät eläkkeet Dini-ajoista. Mitä arvosanoja me ollaan nyt saatu? I-, I plus on jopa I-. Mitä haluaisit vielä sanoa Abeille? Noinin kanssa.
tuu sisään nyt. Sit se oli silleen, että ota kyrvä otsaan, tohon kyrvä. Sit oli silleen, että mä vittu jaksa pellellä sukaan. Mä olin silleen, että ahaa, poliisua pitää tippaa, sit päästään sisään. Joo. Terve. Älä nyt kuva. No tää pitää saada kameralle. Tää on hieno tarina. Nyt kun joku on turvallisesti. Joo. No niin, mitä se Poke sanoi sitten? Mä oon saanut mitään, kun tää on niin vittu homma jätkä, että sit vittu. Hirveä darra, se oli varmaan virhe. Hirveä darra, se oli varmaan virhe. Hirveä darra, se oli varmaan. Hei, sulla jäi juttu kesken. Joo, mä oon Miika ja mä oon alkoholisti. Mä en tiedä mitä vittua mä teen täällä. Koska muutama muija haluat heittää mut menee täällä. Koska mä oon niin vittu homma jätkä. Mut silleen, että mä olen viime viikonloppu Svengis. Svengi Poke sanoi, että se tappaa mut en mä kuollut vieläkään. Se valehteli. Se valehteli. I'm bringing sexy back. Yeah. The mother boys don't know how to act. Yeah. I think it's special what's behind your back. Yeah. So turn around and I'll pick up the slack. Yeah. Take up to the bridge. Dirty babe. You see these shackles, baby, I'm your slave. I'll let you whip me if I misbehave. It's just that no one makes me feel this way. Take it to the chorus. Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it. VIP. Go ahead, be gone with it. Drinks on me. Go ahead, be Let me see gone what with you're it. twerking with. Go ahead, be gone with it. Look at those hips. Go ahead, be gone with You it. make me smile. Go ahead, be gone with it. Go ahead, child. Go ahead, be gone with it. Get your sexy up. Go ahead, be gone with it. Get your sexy up. Go ahead, be gone with it. Get your sexy out. Go ahead, be gone with it. Get your sexy up. Go ahead, be gone with it. Get your sexy Saat 89. Saat 89. Lähde menee. Mä olin silleen, että saat 89.